Moikka kaikille! Tervetuloa seuraamaan Mind Over Screens-hankkeen podcastia. Mun nimi on Elisa Suominen ja mä työskentelen projektipäällikkönä Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoululla nuorisoalan tutkimus- ja kehittämisyksikkö Juveniassa. Ja meille on saapunut tänne haastateltavaksi nuorisotyöntekijä Jonna Härkönen. Lämpimästi tervetuloa haastatteluun ja kertoisitko vähän itsestäsi meille? Kiitos, on kiva olla tässä. Mä oon tosiaan Härkösen Jonna, yksi Mikkelin nuorisopalveluiden nuorisotyöntekijöistä ja mun työnkuvaan kuuluu aika lailla, mulla on siis toimipiste ja toimisto tuossa Saimaanportin yhtenäiskoululla ja siellä pidän tilaa auki. Meillä on nuorisotila siinä koulun yhteydessä, niin 3 iltaa viikossa siinä sekä sitten iso osa mun työnkuvaa kuuluu Mikkelin Ankkuritiimissä toimimiseen. Ja tämä Ankkuritiimihän on siis moniammatillinen tiimi, johon kuuluu nuorisopalveluiden lisäksi työntekijä sosiaalipuolelta. Sitten siinä on psykiatrinen sairaanhoitaja sekä poliiseja. Eli se on poliisivetoinen moniammatillinen ryhmä, jonka tarkoituksena on ennaltaehkäistä ja ennaltaestää nuorisorikollisuutta ja radikalisoitumista ja tämän tyyppisiä juttuja. Puututaan myös aika paljon, myös somesta tulee rikosilmoituksia mutta alle 18-vuotiaat on meillä se pääkohderyhmä siinä, niin tämmöisessä tiimissä toimitaan. No niin, ihana kuulla ja kiva, kun olet mukana. Miten nuorten median käyttö näkyy sinun työssä tällä hetkellä? Tuossa vähän jo viittasitkin, mutta kerrotko vielä? Joo, no ehkä tuon Ankkuritiimin osalta tosiaan niin se näyttäytyy itselle pääsääntöisesti melko negatiivisessa valossa siinä mielessä, että meille tosiaan tulee rikosilmoituksina sinne aika paljon kiusaamiskeissejä. Eli on sellaisia, ihan niin kuin kuvataan väkivaltavideoita, missä porukalla nöyryytetään yhtä tyyppiä ja sitten ne leviää somessa ja näistä tehdään siis rikosilmoituksia ja sieltä saattaa tulla aika raffejakin rikosnimikkeitä, mitä nousee. Et sieltä nuoret unohtaa tosi helposti, että tämmöisistäkin videoista niin syytteenä saattaa olla pahoinpitely tai siellä saattaa olla ryöstökin jopa, koska siellä uhataan niin kuin tai siellä varastetaan siellä videoilla vaikka takkeja tai tämmöisiä. Siinä mielessä näyttäytyy negatiivisessa valossa, mutta kyllähän nuoret on myös omalta osaltaan aika niin kuin taitavia somen käyttäjiä, että paljon siellä on myös hyvää, että sekä hyvässä että pahassa. Kyllä, just näin. No millaisista digitaalisista ympäristöistä nuoret puhuu eniten? Mitkä on tällä hetkellä niin kuin eniten pinnalla? Kyllä ne on ne somealustat, niin kuin se TikTok, Snapchat on ehkä ne yleisimmät, mistä ne nuoret puhuu. Et ne on kovassa käytössä ja Snap on ehkä yleisin semmoinen, mitä ne nuoret käyttää keskenään sitten viestinvaihtoa, että toki WhatsAppit on käytössä, mutta jos nuorista puhutaan, niin kyllä heiltä tulee se TikTok ja Snappi. Joo, kyllä. No onko jokin alusta tai ilmiö, joka on yllättänyt puolestaan sitten positiivisesti, että näissä molemmissa, mitä äskenkin mainitsit, niin on varmasti sekä hyvää ja huonoa, mutta onko jotain positiivista, jota haluaisit nostaa esille? No ei ehkä some-alustasta tule varsinaisesti mitään semmoista, mutta nostaisin ilmiönä sen, että nyt kun meillä Suomeen on tullut tämä kännykkäkielto ja esimerkiksi meillä Mikkelissä on tämä, että niitä puhelimia ei siellä koulupäivän aikana nähdä ja niitä ei ole sallittu käyttää, niin se on mun mielestä positiivinen ilmiö ja nuoret itsekin sanoo sitä, että alkuunhan se oli tosi raffi ja se tuntuu, että kun se tulee niin kuin heti silloin syksyllä, niin nuoret sanoo, että se on tosi jotenkin hankalaa, että haluaisi sen puhelimen pitää, että se on semmoinen turva, mutta sitten taas positiivisena puolena, niin nyt kun tätä aikaa on menty tässä reilu puoli vuotta eteenpäin, niin sitten on tullut semmoista, että se nuorten somen käyttö on vähentynyt siellä koska siellä koulussa ei sitä puhelinta saa käyttää, niin se somen käyttö on vähentynyt myös kotona. Joo. Eli tämän nostaisin kyllä positiivisena, että nuoret sanoo jotenkin, että on helpompi ehkä keskustella myös niiden kavereiden kanssa ja oppinut sitä keskustelutaitoa, kun sitä puhelinta ei ole koko aika siinä. Niin se on ehdottomasti semmoinen, minkä nostaisin tässä esille.
Joo, se on ihana kuulla ja nimenomaan sitten on helpompaa olla läsnä vuorovaikutuksessa, joka Kyllä. tapahtuu tässä, koska toinen kanssa tiedät, että se toinenkaan ei ole vaikka samalla katsomassa puhelimesta kyllä. jotain tai ne ilmoitukset ei häiritse sitä läsnäoloa. Ja kyllä sen huomaa ihan tuolla, että nuoret enempi keskustelee siis keskenään niin kuin koulussa. Totta kai, koska sitten niitä puhelimia ei ole siinä. Että ennenhän se oli sitä, että ne tulee sinne, ne on siinä jossain tilassa ja siellä istuu nuoret vierekkäin ja kukaan ei puhu keskenään mitään, kun kaikilla on se kännykkä siinä vaikka välitunneilla. Että nykyäänhän se on sitä kommunikoimista enemmän, niin se on kyllä, vaikka se on joillekin hankalaakin myöskin ja ymmärrän myös ne negatiiviset vaikutukset joillakin, kun on yksinäisyyttä sun muuta, että sitten joillakin ne kaverit on siellä puhelimen, siellä sovelluksissa sun muuta, mutta kyllä mä isona positiivisena näkisin tämän asian. Joo, kyllä. No minkälaisia teemoja nuoret nostaa useimmin esiin somesta tai peleistä? Kyllä se varmaan se menee semmoiseen, mitä itselle tulee tietoon, niin just siihen, että aika paljon on vihapuhetta, aika paljon on kiusaamista siellä netissä. Ja tämä ei ole pelkästään silleen, että ne nuoret puhuisivat, että nuoret kiusaa tai nuorilta tulee vihapuhetta, vaan ne puhuu myös ihan niin kuin, että aikuiset. Että siellä näkyy niin kuin paljon aikuisilta. Joo. Samanlaista, mikä sitten taas niin kuin aina itse yrittää tässä myöskin muistuttaa meitä aikuisia siitä, että sen oppihan niiltä nuorilta siihen somekäyttäytymiseen esimerkiksi, niin sehän tulee meiltä aikuisilta. Kyllä. Ja että lähtökohtaisesti myös niin kuin meidän aikuisten ja huoltajien ja kaikkien tulisi miettiä se, että miten me itse käyttäydytään somessa. Että jos me paasataan vaan nuorille sitä somekäyttäytymistä ja sitä, että miten siellä pitäisi olla, mutta me unohdetaan se meidän oma, että miten me esimerkiksi henkilökohtaisesti sitä somea siellä käytetään, niin kyllä se lähtökohta on kuitenkin siitä, että me ei voida yksinään syyttää niitä nuoria, vaan se oppi tulee meiltä. Kyllä, ja jos siellä näkee, että on hirveän jyrkkiä mielipiteitä ja ihmiset riitelee, niin sitten voi ajatella, että tämä on täällä jotenkin sallittua. Vaikka. Ja usein se menee silleen, että ne aikuiset on siellä ne, jotka riitelee, ja sitten niin kuin nuoret ei onneksi lähde siihen niin paljon mukaan, että se on positiivista. Kyllä. No tuossa mainitsitkin jo tästä esimerkiksi kännykkäkiellosta kouluissa, mutta mitä myönteisiä muutoksia olet huomannut tässä viime vuosina? Että on paljon myös niitä negatiivisia vaikutuksia, mutta mitä sellaista myönteistä olet huomannut someen tai nettiturvallisuuteen liittyen? Ehkä semmoinen tietoisuus ja semmoinen tietoisuuden lisääntyminen siitä, että nuoretkin tietää, että jos siellä somessa kohtaa jotain semmoista, mitä ei haluaisi kohdata. Että jos siellä kohtaa itse jotain kiusaamista tai näkee, että jotain toista vaikka kiusataan, niin sitten ne nuoret tietää, että mitä silloin pitää tehdä. Että semmoinen ja sitten myöskin aikuisille sitä semmoista tiedon lisääntymistä, niin se on ehkä myöskin, että jotenkin, että ne aikuiset, niin ammattilaiset, nuorten kanssa työskentelevät ammattilaiset kuin sitten huoltajatkin pystyy olla siinä nuoren tukena, niin ehkä semmoisen tietoisuuden lisääntyminen niin olen huomannut tässä viime aikoina. Joo, tosi hyvä. No millaisia taitoja nuoret jo osaavat yllättävän hyvin? Kun netin käyttöön kuitenkin liittyy monenlaisia taitoja, niin mitkä on sellaisia, mitkä yleensä sujuu? Nuorethan on ihan hirveän hyviä siis käyttämään kaikkia sovelluksia ja ja ehkä niin kuin tämmöisiä ohjelmia, missä pitää vaikka muokata kuvia tai tehdä jotain videoita, niin nuorethan on ihan tosi taitavia siinä. Nehän on siis paljon taitavampia kuin aikuiset näissä hommissa. Ja jos pitää vaikka someen tehdä jotain kontenttia, niin nuorethan kyllä ne tietää tasan tarkkaan, että mitä ne tekee siellä. Että ne on tosi taitavia siinä. Joo. No miten nuoret puhuu sitten puolestaan niin kuin rajoista, omasta tilasta, turvallisuudesta verkossa? Eli jotain tuossa mainitsitkin, että kiusaamiskeissejä välillä tulee esille ja niitä sitten selvitellään, mutta että onko jotain muuta, mitä haluaisit tähän liittyen tuoda esille? Joo, no kyllä nuoret niin kuin, he aika hyvin tietää ne omat oikeutensa ja sitten ne tietää sen, että mitä ne vaarat siellä on. Niin kyllä sanoisin, että kyllä ne aika kartalla on siitä. Ja sitten tosi paljon mun mielestä nyt kouluissakin on esimerkiksi, tehdään somekasvatusta ja mä itse käyn pitämässä esimerkiksi sometunteja, missä vähän semmoista laillisuuskasvatusnäkökulmasta, niin sitten nuoret on mun mielestä varovaisempia nykyään somessa ja siinä somen käytössä ja mitä tietoja he jakaa ja sitten ehkä myöskin siitä, että
että jos siellä tulee joku hämärä tyyppi, esimerkiksi Snapissa, niin nuorille tulee todella paljon siis yhteydenottoja semmoisilta tileiltä, mitä he ei yhtään tiedä, että ketä ne on. Ne ei välttämättä todellakaan ole mitään kavereita, niin ehkä ennen se tieto siitä, että on lähdetty helpommin siihen keskusteluun mukaan, niin jotenkin se semmoinen tietoisuus just siitä, että hei, mun ei tarvii vastata näihin, hei, mä voin blokata nämä tyypit ulos, niin jotenkin se on mun mielestä parantunut. Joo, hyvä. No, miten ajattelet sitten tästä nuorten tukemisesta, että miten olisi hyvä lähestyä sellaista tilannetta, jossa nuori on kokenut jotain ikävää siellä netissä? No ensinnäkin sille nuorelle täytyy antaa iso kiitos, jos hän tulee kertomaan siitä, koska ihan liikaa meillä jää semmoisia tapauksia piiloon, mistä nuori ei uskalla kertoa, ei kotona eikä kellekään muullekaan aikuiselle. Että se täytyy niin kuin aina, pitää lähteä siitä lähtökohdasta, että se nuori itse ei ole tehnyt siinä mitään väärää. Et useinhan se nuori, joka tulee tällaisen, vaikka nyt joku kiusaamisjuttu tai sitten hän on lähettänyt itsestään kuvan, joka sitten onkin lähtenyt leviämään, niin se täytyy aina jotenkin lähteä siitä näkökulmasta, että se ei ole sen nuoren vika. Sä et ole tehnyt siinä väärin, kun sä olet sen kuvan lähettänyt, että sä olet luottanut siihen toiseen ihmiseen. Mutta kyllähän se tukeminen, niin kun, tässä toivoisi just sitä, että aikuiset ja ne huoltajat keskustelisivat siellä kotona, että niin keskusteltaisiin kotona niistä somen rajoista ja mitä siellä kannattaa tehdä ja katsottaisiin yhdessä sitä nuoren somea aina myöskin silloin tällöin, että se on mun mielestä hirveän tärkeää. Että sitten tiedetään, kun se on sitä tietoisuutta ja tiedetään, että mitä siellä nuoren somessa tapahtuu, niin silloin pystytään myöskin paremmin olla tukena siinä. Ja sitten aina voi ottaa esimerkiksi poliisiin yhteyttä. Meilläkin on Mikkelissä koulupoliisi yhteystiedot tuolla kouluilla ja myöskin huoltajilla toivottavasti on, niin sitten tämmöisissä tapauksissa, että sitten voi myös poliisin kanssa miettiä, että ylittääkö tämä esimerkiksi semmoisen, että voiko tästä rikosilmoitusta tehdä tai että miten tässä kannattaa lähteä, joo. Kyllä, ja just lähinnä se tärkeää varmasti on se hyvä luottamus ja vuorovaikutus, että uskaltaa kertoa, ja tuo oli tosi tärkeä pointti, että sitten on hyvä kiittää, jos joku nuori uskaltaa tulla juttelemaan ja kertomaan, koska ne on todellisia juttuja, mitä siellä tapahtuu, ja joskus siihen voi liittyä sellaista häpeää tai muuta, että ei uskaltaiskaan kertoa, ja sitten se tilanne voi pitkittyä ja mennä monimutkaisemmaksi. Nimenomaan. On tosi tärkeää, että niistä ajoissa kerrotaan sitten. Ja näitä tulee siis tosi paljon, että on menty liian pitkälle jo siinä, että saattaa olla tosi rajujakin keissejä ja sitten, että se on niin kuin eskaloitunut se tilanne, kun siitä ei ole aikaisemmin uskaltanut kertoa kellekään, että se siinä on. Ja tässä vaaditaan niin kuin jatkuvaa kouluttautumista, että somehan on ja ylipäänsä niin kuin digitaalinen maailma, jos mietitään, sehän on jatkuvaa kehittymistä ja meidän niin kuin nuorisotyöntekijöiden ammattimaisuus esimerkiksi tässä, että jatkuvasti pitää yrittää olla niin kuin siinä ajan hermolla ja niiden ilmiöiden päällä pitäisi olla, koska ne menee tosi vahvasti eteenpäin, että sitten tietää just, että kun se nuori tulee kertomaan, ettei sitten itsellä mene se sormi suuhun, että siinä, että apua, että mitäs mun pitääkään tässä tilanteessa tehdä, niin se on tosi tärkeää myös kaikki. Se koskee opettajia ja kaikkia meitä, ketä nuoren kanssa tekee töitä. Niin, kyllä. Eli se on ihanaa, kun teknologia kehittyy ja menee eteenpäin, mutta se tarkoittaa myös sitä, että meidän pitää oppia, ollaan me sitten itse nuoria tai nuorten kanssa tekemisissä tai vanhempana tai nuorisotyöntekijänä, opettajana, missä roolissa vaan, niin jotta niistä voidaan jutella, niin täytyy myös edes perusperiaatteet tietää, että miten ne alustat toimii ja mistä me edes keskustellaan. Että täytyy olla sitten valmis oppimaan. Se on tosi tärkeää. No, millaiset keskustelut nuorten kanssa tuntuu kaikkein hedelmällisimmiltä? Niin kuin tähän teemaan liittyen? No kyllä ne, sanotaanko, että ne tulee varmaan sieltä omalla kohdalla siitä, että kun käy pitämässä vaikka niitä tunteja ja sitten sieltä se on yleensä aika, vaikka käynkin siellä vähän niin kuin semmoisessa opettajan roolissa niin sanotusti, että sitten siellä on iso yleisö yleensä kuuntelemassa, että siellä saattaa olla useampi luokkakin vaikka samaan aikaan, mutta se semmoinen, että se herättää aina tosi paljon keskustelua ja nuoret niin kuin tosi paljon jotenkin, että he saa vähän myöskin semmoisia aha-elämyksiä, että mua onkin ehkä niin kuin kohdeltu tässä tilanteessa väärin ja he ei ole aikaisemmin saattanut tajuta sitä ja sitten tuo tosi vahvasti myöskin niitä omia mielipiteitä niin kuin julki ja he rupeaa somehan on semmoinen, että se herättää tosi paljon nuorissa siis ylipäänsä mielipiteitä suuntaan taikka toiseen, niin ne on kyllä tosi siis
tykkään käydä pitämässä näitä tunteja, koska ne on jotenkin tosi hedelmällisiä ja sitten aina mahtavaa niin kuin nähdä, kun siellä tulee niitä aha-elämyksiä. Ja sitten myöskin sen jälkeen aina mulla on yleensä se, että mun kanssa ne aiheet saattaa olla aika raffeja myöskin joillekin, että siellä puhutaan myös tosi niin kuin rankoistakin, esimerkiksi kiusaamisjutuista ja tämmöisistä, niin ne saattaa joillakin jäädä siis tosi vahvasti niin kuin sitten mielen päälle, niin sitten yleensä aina sen oppitunnin jälkeen, niin mulla on semmoinen, että mulle pystyy tulla juttelemaan, että jään siihen, niin kuin, annan sen ajan myöskin siihen vapaalle keskustelulle, Joo. niin sieltä tulee kyllä sitten taas semmoisia niin kuin yksilökohtaamisia, mitkä on mun mielestä aivan mahtavia ja joskus ne poikii enemmänkin sitten niin kuin sitä, että joskus niiden puolesta tehdään sitten ihan, päädytäänkin, että hei, että tämä on ollut ihan rikos, että nyt lähdetään viemään tätä niin kuin eteenpäin, niin ne on mahtavia ne kohtaamiset kyllä. Joo, ihana kuulla ja tosi tärkeää, että siinä ei olla vaan luennoitsemassa, vaan sitten, että voi myös niin kuin nuorten kanssa keskustella ja kuulla se on näkökulmia. No mikä on sinun mielestä haastavinta ja mikä palkitsevinta nettiturvallisuuteen liittyvissä teemoissa? Sanotaan, välillä tuntuu, että se on se huoltajien tietämys tai niin kuin, että miten tavoittaisi ne huoltajat ja saisi niille huoltajille sitä, että jos käy vaikka vanhempainillossa puhumassa, niin se, että miten sielläkin käy se tietty porukka, että siellä vanhempainillatkaan ei velvoita kaikkia tulemaan sinne, että joskus tuntuu siltä, että enempi pitäisi saada niille huoltajille vielä sitä ja sinne koteihin sitä informaatiota ja sitä toivetta ehkä siitä, että menkää sinne nuoren someen ja kun mietitään, että miten se meidän aikuisten maailma näyttäytyy somessa ja sitten jos ajatellaan, että vaikka huoltaja sanoo, että kyllä mäkin olen siellä TikTokissa, että siellähän se mun nuorikin on tai käytän Snappia ja nuori on siellä kaverina, niin sitten usein tulee se, että algoritmit on TikTokissakin aika erilaisia, että jos et sä mene sen nuoren sillä tilillä välillä katsomaan, että mitä siellä on, niin sä et voi yhtään tietää oikeasti, että minkälainen se nuoren somemaailma siellä on, että ehkä niin kuin jotenkin tämmöinen, että saisi niitä huoltajia heräteltyä siihen, että miten paljon oikeasti se nuoren somemaailma poikkeaa siitä aikuisen somemaailmasta, niin sen tietoisuuden ja sen tiedon levittäminen on ehkä se semmoinen haaste. Joo, nimenomaan, koska se, että vaikka käyttää samaa alustaa, niin ne sisällöt näyttäytyy aivan erilaisilta. Niin, ja sitten riippuen, että millaisia sisältöjä olet katsonut tai mitä tietoa hakenut. Ja kyllähän ne määrittyy senkin mukaan, minkä ikäinen se käyttäjä on. Kyllä, todellakin. Joo, aivan. Eli sitten tavallaan se on hyvä vinkki, että kun on se hyvä vuorovaikutus, niin sitten niitä asioita voisi tutkia yhdessä ja ylipäätään, että niistä aiheista on tosi tärkeää keskustella siellä kotona myöskin. No miten yhteistyö kodin ja koulun kanssa toimii sitten niin parhaimmillaan? No kyllähän se toimii silleen, että sitten jos siellä koulussa jotakin ikävää tapahtuu, niin sitten siitä lähtisi heti niin kuin reaaliajassa se info sinne kotiin. Että Wilmat ja kaikki tämmöiset on niin kuin tiedonvaihtovälineet koulun ja kodin välillä kuitenkin keksitty, ja sitten tietenkin siinä tapauksessa, että jos siellä sattuu jotain raffimpaa, että tarvii vaikka siinä tilanteessa niin kuin konsultoida esimerkiksi poliisia, niin sitten soitetaan ihan sinne kotiin. Että kyllähän se niin kuin. Ja sitten ylipäänsä, niin kuin, että jos mietitään vaikka kouluilla on somealustoja tai niin kuin tilejä eri somealustoilla, niin sitten se, että ne huoltajat myös seuraisi myöskin sitä, niin kuin, että mitä siellä koulun arjessa ehkä tapahtuu, että sitä koulun myöskin, nykyäänhän kaikki tapahtuu siis somessa tai jotenkin, niin kuin, että oletetaan, että kaikki on siellä, niin sitten myöskin semmoista, että ei nähtäisi pelkästään niitä negatiivisia asioita, vaan että olisi semmoinen, että ne vanhemmat pääsisivät ehkä myöskin koulun sometilien kautta sitten siihen koulun arkeen mukaan, niin se olisi mun mielestä myös tosi tärkeää. Kyllä. Ylipäätään olla kiinnostuneita, mitä kaikkea siihen nuoren elämään kuuluu niin, ja mitä kyllä. siellä kouluissa tapahtuu Kyllä. ja mitä sinne koulun arkeen kuuluu. No, mitä toivoisit somealustoilta nuorten hyvinvoinnin tukemiseksi? Et nyt tämä on esimerkiksi ollut tämä kännykkäkielto ikään kuin semmoinen nuorten hyvinvointia edistävä toimenpide, mitä täällä on tehty, mutta että olisiko jotain sellaista, mitä muuta voisi hyvinvointia edistävää tapahtua? No
nythän paljon puhutaan esimerkiksi sitä, joissakin maissahan on otettu jo se niin kuin ikärajat ihan kunnolla käyttöön, että sä et sinne pääse ylipäänsä sinne somealustalle, jos et ole tietyn ikäinen, ja tätä ikärajahan mietitään, niin kuin, että tehdäänkö laki tästä ihan Suomessakin. Tästä voidaan olla montaa mieltä ja ei nyt ehkä mennä siihen sen tarkemmin, mutta just tämmöinen, niin kuin, että sitten kun siellä tulee sitä vihapuhetta ja sinne tulee niitä videoita ja sitten niitä raportoidaan, niin kuin, että nuoret tosi paljon reporttaa niin kuin näistä videoista ja he kyllä tietää sen, että tämä on vaikka väärin ja tämä on vihapuhetta, ne osaa erottaa sen, mutta saattaa mennä tosi pitkään, että ne poistuu sieltä alustoilta. Että jotenkin semmoista niin kuin ehkä nopeutta myöskin siihen, että sitten kun sinne tulee niitä ilmoituksia, että tämä on väärin tai ylipäänsä niitä, siellähän sanotaan, että rasismi on esimerkiksi tai rasistiset sanat on kiellettyjä ja niitä ei saa käyttää, mutta kyllä niitä vaan valitettavasti tosi paljon näkyy siellä, että ehkä niin kuin tämmöistä tarkkaavaisuutta siihen. Ja sitten jotenkin niin kuin sitä ikärajoja myöskin, että sitä pitää sitten miettiä, että miten niitä voi, minkälaiset systeemit sinne tulee, mutta ehkä vähän järeämmät aseet siihen, että miten se vaikka 9- tai 8-vuotias pääsee sinne tietylle somealustalle ja ikäraja on paljon korkeammalla, niin voisiko siihen tehdä jotakin tunnistautumisen kanssa sitten. Niin. Mutta ehkä semmoista, niin kuin se, mikä itsellä tulee mieleen semmoinen tärkein asia, niin ja mihin olisi suht helppo puuttua, että puuttuisi vaan hanakammin niihin, poistaisi niitä videoita sieltä ja oikeasti niin kuin ne tietyt sanat sieltä, niin niitä ei saisi käyttää. Että Vastuunottoa. Vastuunottoa. Se tuntuu, että se on vähän nyt sanahelinää, että tietyt sanat on siellä kiellettyjä ja kyllä me näihin puututaan, mutta todellisuus kyllä näyttäytyy pikkasen eri tavalla. Kyllä. No mitä ajattelet siitä, että millaisia taitoja nuoret tulevat tarvitsemaan tulevaisuuden digimaailmassa? Että tässä kun puhuttiin sitä, että siellä voi olla monenlaista sisältöä ja tavallaan tietoakin voi olla monenlaista ja osa sisällöistä on vaikka haitallisia. Ne voi olla myös tuotettu vaikka tekoälyllä tai ne ei ole oikeaa informaatiota ollenkaan, mutta mitä ajattelet, että mitä taitoja erityisesti tulevaisuuden digimaailmassa nuorilta vaaditaan? Ihan sitä medialukutaitoa ja sitä vaaditaan nyt, että TikTokhan on yleisin paikka tällä hetkellä, mistä nuoret seuraa vaikka uutisia. Ja sitten on myös todettu, että TikTok on myös paikka, jossa valeuutisten määrä ja tämmöisen niin kuin spekulaatiot ja uutisia, siellä julkistetaan videoita uutisina ja sitten siinä ei ole minkäänlaista totuuspohjaa. Joo. Ja sitten just tämä tekoälyn, mitä tämä maailma tulee olemaan sitten, kun se tekoäly lisääntyy, että nyttenkin huomaa tosi paljon sitä, että somessa jaetaan tekoälysisältöä, on videoita, kuvia ja se on oikeastaan aika pelottavaakin ja nuorilta tulee ehkä itsekin sitä, että apua, että miten pelottavaa tämä on, koska se on myös yksi kiusaamisen muoto tällä hetkellä siis jo on, että niitä videoita tehdään, että otetaan se kuva sieltä jostain ja muokataan sitä nuoren kuvaa vaikka, ja ne näyttää tosi aidoilta, niin sitten semmoista, että osattaisi erottaa se, että mikä on totuus ja mikä on sitten kyseenalaista informaatiota siellä ja mikä on tekoälyn tuottamaa kontenttia ja sitten mikä ei. Ja se on siis tosi hankalaa. Nykyäänkin kun katsoo, niin se on itsellekin tosi hankalaa erottaa, että mikä on tekoälyn luomaa kuvaa ja videota ja mikä ei. Niin ehkä tämmöistä yleistä medialukutaitoa. Niin, ja nimenomaan päivittyvää medialukutaitoa, koska jotenkin niin paljon tapahtuu niitä muutoksia. Ja nyt huomasin itsekin uutisointia esimerkiksi just, että julkisuuden henkilöitä oli käytetty mainostamaan. Että ne oli aivan aidon näköisiä mainosvideoita, eikä tämä henkilö ollut millään tavalla siinä mukana. Kyllä. Mutta hänen ääntä, kuvaa, videota löytyi netistä, joten sitä oli pystytty tekoälyn avulla niin kuin tekemään mainosvideo, mihin hän ei kuitenkaan liittynyt mitenkään. Ja sillä pyrittiin siihen, että se julkisuuden henkilö markkinoi näitä tuotteita, että ne menisi paremmin kaupaksi. Ja sitten näitä on selvitelty tämmöisiä, että just se medialukutaito ja sen kehittyminen tässä ajassa, niin se on haaste varmasti sekä nuorille, mutta meille kaikille. Kyllä. No hei, lopuksi sitten kertoisitko vielä, että mikä on sun tärkein viesti nuorille ja vanhemmille, jotka navigoivat näissä digitaalisissa ympäristöissä? Mitä olisi hyvä pitää mielessä? Joo, eli siis somehan on ylipäänsä niin kuin tosi positiivinen paikka ja se pitää niin kuin muistaa, että musta on ihanaa, että
nykyään pystyy pitämään yhteyttä kehen tahansa, missä päin maailmaa tahansa ja milloin tahansa. Ja pystyt tuottamaan sinne juuri sellaisia videoita ja asioita, mitä sä itse haluat tuottaa. Ja se on tosi monelle itseilmaisun keino ja se on hieno paikka. Mutta semmoinen tietynlainen varovaisuus, että pitää myös muistaa, että siellä on ilkeitä ihmisiä, jotka haluaa pahaa myös niille nuorille ja siis myöskin aikuisille. Ja just se medialukutaito ja sitten se, että siellä kotona olisi hyvät puheyhteydet huoltajan ja sen nuoren välillä ja tosiaan se, että ne ikärajat myöskin siellä sovelluksissa, niin ne on syystä siellä, että ei myöskään unohdettaisi, että nykyään jotenkin sille ekaluokkalaiselle ostetaan se ensimmäinen älypuhelin ja sitten annetaankin jo lupa, että hei, no ei se nyt ole niin väliä, että sen kun teet sen Snap-tilin tai sen kun teet sen TikTok-tilin. Ja sitten jätetään se nuori tavallaan sinne niin kuin oman onnensa nojaan. Että semmoista niin kuin, että otetaan myöskin huoltajana vastuuta siitä, että kun se älypuhelin ostetaan, niin sitten noudatettaisiin mielellään niitä ikärajoja tai sitten ainakin niin kuin hyvin tarkkaan seurattaisiin sitä, että mitä se nuori siellä digitaalisessa maailmassa ja mitä se siellä somealusteella jakaa ja minkälaisia keskusteluja hän siellä käy. Kyllä. Eli positiivinen paikka, mutta tietynlainen varovaisuus sekä aikuisille että nuorille. Kyllä, eli osataan myös suojella itseä ja sitten kaveria ja Kyllä. lapsia ja nuoria sitten siellä maailmassa. Juuri näin. Mutta hei, kiitos sinulle oikein paljon haastattelusta. Kiva, kun olit mukana. Kiitos, oli kiva olla. Ja kiitos, kun olitte mukana.